Hose Lock. Gardening for life. Yli 50 vuoden kokemuksellamme Hose Lockilla ymmärrämme, kuinka palkitsevaa puutarhanhoito voi olla. Onko letkun takaisinkelaaminen vaikeaa? Meneekö letkusi sotkuun tai juuttuuko se? Tulevatko käteesi likaisiksi? Uutta Hose Lockilta autoreilit aina 40 metriin asti. Autoreilit kelaavat letkun takaisin automaattisesti ilman sotkuja vaivattomasti. Autoreilien takaisinkelaustekniikka on patentoitu, takaisinkelaus on rauhallista ja turvallista. Letkun voi pysäyttää mihin kohtaan tahansa kastelua varten. Autoreilit varmistavat ongelmattoman takaisinkelauksen ilman sotkuja tai likaisia käsiä. Kaikki autoreilit toimitetaan Premium Anti-Kink-letkulla. Kun olet lopettanut kastelun, ohjaa vain letku takaisin. Kelaan voit siististi varastoida seinää vasten. Autoreilejä on testattu uudelleen ja uudelleen varmistaaksemme, että ne täyttävät korkeimmatkin laatuvaatimukset ja toimivat luotettavasti. Uutta Hose Lockilta. Autoreilit aina 40 metriin saakka. Uudet Hose Lock-autoreilit. Hanki omasi kaupasta jo tänään.